No niin, olen täällä Syrjälän Pasia haastattelemassa ja haluatko Pasi esitellä itsesi? Joo, eli mä olen Pasi Syrjälä ja olen yksinhuoltaja olen, että tällä hetkellä sitten olen työkyvyttömyyseläkkeellä, että olen, ja haluaisin tehdä niin kuin normaalia työtä, mutta mun henkilökohtaisesti en niin kuin itse pysty tekemään niin kuin normaalityötä, että pysty. Joo, aivan. Joo, sä sanoit, että sä oot yksinhuoltaja, isä. Kyllä. Monta lasta sulla on? Mulla on 2 lasta, yksi asuu minun tykönä ja toinen asuu sitten muualla sitten asuu, että Joo, mutta toinen lapsi käy välillä täällä. kyllä sulla. säännöllisesti käypi, että Joo, kyllä, mahtava homma. Sä olet Pasi kolarilainen. kyllä. Joo. No minkälaisia haasteita sä kohtaat arjessa yksinhuoltaja isänä ja eläkeläisenä täällä Kolarissa? No siinä tietenkin, kun on elää pienituloisena, elää itse ja sitten nykyaikana kaikki on kallistuneet ja kaikki nämä asumiset on hirveän kallista, elintarvikkeet ja kaikki nämä ja se on semmoista niin kuin, jos menee kaupassa käymään, niin laskimen kanssa pitää ihan niin kuin mennä käymään niin kuin kaupassa. Joo, ei se mitään. Joo, niin laskimella pitää käydä Joo, kaupassa. kyllä. Joo. Joo, kyllä. Ja mä uskon, että nämä haasteet on vähän niin kuin yhteisiä jokaiselle, mutta onko sä kokenut saavasi riittävästi tukea tässä niin kuin kunnalta sun haasteisiin, arjehaasteisiin? No välillä kyllä ja välillä ei, että kyllä se on, kyllä se on nykypäivänä niin vaikea niin kuin saada niin kuin sitä niin kuin apua ja tälleen näin, että ensimmäinen kysymys on aina, mikä tuli, että mihin on kaikki rahat mennyt ja tälleen näin, että ne ei kulje niin kuin aina käsi kädessä ja aina kulje, ja sitten on ollut iso apu siitä, kun on saanut niin kuin noita lahjoituksia on saanut ja tämmöisiä näin on saanut eri yhteisöiltä on saanut, että niistä on ollut kullanarvoinen apu niin kuin ollut kyllä mun taloudelle, Joo, että kyllä. Joo, no mä olin just niinku kysymässä, että mitkä palvelut ja tämmöiset tukimuodot on ollut sulle sit niinku erityisen tärkeät ja hyödyllisiä tässä niinku Joo, joo. Ja sitten niin kun, sinähän on ollut iso apu tässä, kun sultakin on, saako sitä sanoa, tullut niin kun sulta niin kun näitä lahjakortteja, niin niistä on ollut iso apu niin kun mun taloudelle, ollut niin kun kullanarvoinen apu, että on ollut. No joo, kyllä. No tälleen, entä sun lapset, niin onks heillä niinku päivähoito ja koulut, niin onks ne ollut tuki? No koulu on sillä, että siellähän on koulun nämä omat haasteet on ja tälleen. Ja Kolarissahan on sillä se koulu, että palveluja tietenkin voisi olla enemmänkin, kun muillekin on erityislapsi on, joka niin tarvitsee just niin apua kaikissa eri osa-alueissa, tarvitsee apua, niin saisi olla niin vähän enemmän, mutta kun se on tämä nykytilanne on mikä on. Että. Joo, aivan. Onko sun lapset sitten erityisluokka, tai erityisluokka, se on varmaan vanha sana, pienryhmissä? On joo, eli mulla on niin kuin toinen lapsi, sillä niin kuin semmoinen pienryhmä on, ja sitten toinen lapsi, missä onko siellä 4 oppilasta, ja se toinen lapsi asuu niin kuin muualla asuu, että se on niin kuin pilkottu hänelle niin kuin sopivaksi, mutta se on taas kaupunkialueella taas eri kuin täällä syrjäseudulla taas on, että. Joo, aivan. Joo, ja kyllä mä uskon kanssa, että se on tärkeää sit se, että tuetaan pienryhmiä kouluissa, että. Joo, kyllä. No onko kunta niinku tarjonnut sun lapsille täällä mitään niinku vapaa-ajan aktiviteetteja, jotakin harrastuksia? No eipä täällä Kolarissa kyllä paljon ole semmoisia aktiviteetteja ole, että ei ainakaan mulla ole kohdannut ainakaan, että olisi sillä niin, että mistä poika niin kuin tykkäisi. Ja sehän menee sitten sillä tietenkin, että jos ottaa joku harrastustoiminnan, niin se pitää ehkä itse niin kustata ja sitten ne katsoa, että jos pystyy tulemaan vastaan sitten siinä asiassa. Että jos ei poika tykkääkään, niin sitten se menee omaan piikkiin. Jos se huomaa, että no ei se tykkääkään tästä, niin sitten se menee vähän niin kuin harakoille. Niin aivan, että ei olla niinku annettu semmoista mahdollisuutta ensin tutustua siihen harrastukseen. Kyllä jo, ei ole annettu mahdollista. Että. Joo, aivan. Joo. No
onko niinku kunta tukenut lapsen koulumatkoihin vai onko sulla lapsi lähellä koulua? No eikä tästä ole matkaa, missä mä asun, niin noin 700 metriä, Niin just, että menee itsenäisesti kouluun menee, joo, että no ei ole pitkäkyytiläinen, ei ole. Joo, että. kyllä. Mutta sä varmaan tiedät enemmän kuin minä, niin eikö tämä kuitenkin ole mahdollisuus täällä Kolarin kunnalla myös taksikyytiin sitten näille pitkän matkan lapsille? On, että mä muistan sitä määrää, että oliko se 5 vai 3 kilometriä, en nyt muista tarkalleen, että siinä kun raja siinä oli. Että. Joo, että se asia on varmaan ihan kunnossa täällä. On ainakin enemmän ymmärtänyt. Että. Aivan. No, miten sä oot kokenut tämän niin kuin yhteisöllisyyden Kolarissa, että onko sä saanut niin kuin muuten semmoista niin kuin tukea henkisesti ja semmoista niin kuin, jonkinlaista apua niin kuin naapureilta, tai että onko sulla niin kuin semmoista yhteisöä täällä, kavereita, ystäviä, sukulaisia? No mulla asuu yksi kaveri, mikä on tämän talon niin kuin päässä, niin se on ollut mulle niin kuin semmoinen tuki ja tämmöinen on itsellä ollut, että kyllä niin kuin sillä lailla, että on ollut onneksi sillä hyvin asiat. Ja sitten mullahan on vastaan menehtynyt, nuo sijaisvanhemmat on menehtynyt, että siinä on ensimmäinen tukiverkosto, mikä on niin kuin lähtenyt pois, että ei ole enää niin vahvaa se tukiverkosto, mikä voisi olla. Että aina se saisi olla parempi tietenkin, että se tukiverkosto, että jos itse vaikka joutuu vaikka äkillisesti vaikka sairaalaan tai jonnekin, niin sitten kauhean miettimään, että minne lapsi sitten niin kuin laitetaan, että jos lapsi ei halua mennä tiettyyn paikkaan, sitä täytyy vuntsia, että missä laitetaan sitten katoa. Että jos itsellä terveys vaikka nyt menee huonompaan suuntaan tai tälleen näin. Että. Joo, aivan. Joo, että se on kyllä tärkeää silloin, että on tukijoukkoja myös. Joo. No tälleen kun sä oot yksinhuoltaja, isä ja tällainen, niin kun kannat vastuuta itsestäsi ja lapsista, niin onko sä kokenut, onko täällä ollut sulle semmoista vertaistukea, ootko saanut minkälaista? No sitä on niin kuin aika vähän kyllä ollut sillä lailla, että kyllä mä täällä Kolarissa paljon tunne, jotka on niin kuin yksinhuoltaja, niin kuin vanhempia, jotka on niin kuin ihan niin kuin isän, joka kantaa vastuun. Yleensä on niin kuin pariskuntia. En ole ainakaan vielä törmännyt, että olisi niin kuin yksinhuoltaja isiä kovin paljon, ainakaan mulla ole tullut vastaan. Että. Joo, aivan. Että olisi se hyvä tietenkin, jos olisi semmoisia pieniä ryhmiä, missä olisi niin kuin olisi, että pystyisi niin jakamaan eri kokemuksia. Joo, kyllä. Mutta varmaan muuten sitten yksinhuoltaja äitejä on varmaan. Niitä on aika useasti. Että. Joo, kyllä. No jos sä saisit semmoista toivoa, jotakin semmoista konkreettista parannusta tässä Kolarissa ja niin minkälaisia ne asiat on. Ja ylipäätään, kun mäkin olen kunnallisvaali ehdokas, niin mitä sä toivoisit niitä asioita, mitä me ajettaisiin niin kuin yksinhuoltajaperheiden niin kuin asioiden hyväksi? No tietenkin sillä, että olisi niin kuin sillä niin kuin palveluita olisi sillä niin kuin enemmän ja tälleen näin. Ja sitten että jos olisi sillä, että ei tarvitsisi aina sitä penniä niin kuin, tai euroa niin kuin venyttää. Sillä niin kuin, olisi sillä niin kuin helpotusta siihen taas, että kyllä se pitemmän päälle, kun on pienituloinen, niin kyllä se on inhottava mennä joka päivä laskimen kanssa ja miettiä, mitä ostaa, onko tähän varaa tai tämmöiseen varaa ja näin, että yleensä. Joo, aivan. Tuli tässä mieleen semmoinen, että kun niin kuin sanoit, että olet eläkkeellä, on sairauksia, niin mitä mieltä sä oot niin kuin tästä, että onko tärkeää kunnan säilyttää niin kuin kaikki hoitopalvelut lähellä, siis niin kuin omassa kunnassa, kaikki terveyspalvelut ja nämä? No mun mielestä se olisi todella tärkeää olisi, ja toinen on se, että jos olisi se vuodeosasto, mikä taas nyt meni pois, se vuodeosasto, niin se, että jos mäkin tässä nyt joutun äkisesti sairaalaan, niin se on joku muu kunta kuin Kolari, että se voi olla vaikka monen 100 kilometrin päässä, voi olla sitten se paikka, mihin niin joutuu, että joko Ylitornio tai Muonio tai Kilpisä, mikä se ketju nyt, tai Pello tai Ylitornio, että se on hirveän pitkä, että olisi hyvä, jos se olisi niin kuin toiminnassa se vuodeosasto.
Kyllä. Joo. Että kyllä että palvelut on tärkeä osa tätä niin kuin kolaria mun mielestä. Että. Joo, aivan. Joo, on samaa mieltä ja kiitos paljon Pasi haastattelusta. Joo, kyllä. Ja tosiaan mä oon Roomeo Lehtonen, kunnallisvaaliehdokas kristillisdemokraateissa ja mulla on todella tärkeää saada kuuluviin paikallisten oma ääni, eli paikallisten ihmisten oma ääni kuuluviin. Ja sen takia mä tässä halusin haastatella myös Pasia, että Pasilla on mahdollisuus saada oma ääni kuuluviin.